Mikä tää on? Sitten mä laitan sulle vähän silmämeikkiä. Juokse! Hellästi sit. Mä niin pilasin tän, sulla on musta silmä. Me ollaan jälleen kerran foorumissa, mutta miksi? Ja selviää kohta. Katsotaan tästä lapusta, mitä täällä lukee tällä kertaa. Okei. Tämän päivän jakson teema on festarit. Arpokaa itsellenne parit. Kun parit on arvottu, käynnistämme kellon. Teillä on 11 minuuttia aikaa stylata parillenne festareille sopivat asut. Kannattaa pitää kiirettä. Okei, menkää sieltä päästä vaikka. Noni, banaani. Huomenna. Tule. Hei, mut aika menee jo. Menee. Noni, tässä on nyt taas käynyt niin, että mä oon Tumen kanssa, että me joudun nyt eri kauppaan, mistä löydän jotain miesten vaatteita. Vaatteet löytyy. Moi. Sitten studiolle. Yes. On aika viimeistellä valitut festariluukit. Tällä kertaa stylaustehtävänänne on kopioida tähtien Festival Face Paint -luukki. Teillä on 6 minuuttia aikaa stylata parinne. Kello soidessa vaihtakaa osia. Katsokaa kuvia kunnolla, nimittäin pian aika lähtee käyntiin. Mitä kuvia? Tuolla. Ei. Deeps, mä teen tuo. Et mä varrasin sen jo. Mä nyt sanoin Deeps äsken. Noni, mä otun pois. Otin jo. Noni. Haluatko sä, että mä... Ei tarvitse. Tästä ei tuu. Haluatko sä, että... Anteeksi, tää on tosi tuulista varmaan. Mä voin kiristää tästä toinen. Joo. Okei, nyt lähtee. Apua. Voi pitää näistä. Onko toi valkoinen vai sinne? Kyllä näyttää. Hyvä. Okei, nyt kiepauttaa. Sehän on selkeä. Tää on tämmönen avatar. Okei, eli se on sinistä. Onko mun pitää lähtsää päässä? Nope. Mikä tää on? Mä en tiiä. Ei oikeesti näitä tehdä jotain Suomi-pelaajalta. Ei tehdä niin, laitetaan. Okei, okay, se on, musta tuntuu, että toi on ihan fine. Mulla näkisin tän. Eiks tää on ihan ihana? Tää on ihan. Joo, ihana mikkihiiri olet. Noni, sit meikki voi, että hups. Mitä tähän muuta tarvii? Nyt tää meni ihan pieleen sun takia. Sitten mä laitan sulle vähän silmämeikkiä. Jopua. Siiki vaan, juu, moro. Mä oon käyttänyt tätä ja tää ei oo helppo. Mä oon maailman epätavallinen. Noin, Tume on valmis. Hei, mä laitan sun kulmakarvat vielä. Äkkiä vielä sitten, hei. Totta kai, tää meinas unohtua. Hiukset, sos. Okei, onko siellä jotain lakkaa tai jotain ihusvahaa? Mitä juosta vessaan hakeen se. Siis mitä toi meni tekee? Hakee hiusvahkaa. Oli kaikki loppu, mutta nyt sä saat vahaa. No nopee, minuutti ei ole paljon. Miten tätä käytetään? Se kun teet tälleen, yhmu tulee niin limanelle, että yök. Tää on tämmönen 2002-luvun surffipoika. Yök, tää on niin ällättävältä. Ei, mä teen sittenkin semmoista tällaisen no, nopea sit surffituka. Kohta laulaa kello nimittäin. Tää on tiedäkö tämmönen, kun sä oot ollut 7 päivää festareilla, niin sit sä näytät tältä. Ja tää on niinku after festari look. Vaihto! Oi ei! Et pesä käsiä nyt. Joo, en pesä. Rai, kulmat pitää olla mintissä. Sulla on myös tollasia, jos haluat noisella, että saada käyttää. No mitä hittaa mä nyt teen, mulla ei mitään. Älä avasta se, räjähtää. Mä voin morsettaa sun otsaa. Apua, se vaan tippui. Apua, pion se tossa. Noniin, sitten seuraavaksi me halutaan poskipunaa. Joo. Niin sit sä näytät syöpyöltä. Miten tää aukee? Aina siis, ei ikinä symmetrinen, aina toinen puoli menee toisella tavalla, se on ärsyttävää. Ota kiinni. Tää on ihan pretty. Noniin, simmut kiinni vai mitä se meni? Näin. Aha, se tippui sun silmän niinku alapuolelta. Oho. Mä pilasin tän. Ai really, mä niin pilasin tän. Sulla on musta silmä. Sä voit ottaa sen pois tuolta. Millä? Anna tänne! Mä otan sen pois. Hellästi sit. Apua, tää vaan leviää. Sitten sä laitat tätä siihen päälle. Okei, se lähtee ehkä intoon. Aa, vielä. Laittaa tällainen outline-hommeli. Lähde pois! Mä keksin. Ei näis. Voi mä haluan. Entä pysy? Äkki. Miten nää?
Tule pois! Ei ne, miks ne avat? No niin, here we go. Älä riko niit. Tulee hellävaraisesti. No nyt on vähän kiire. Ei Kirki ole hellä. Ei, mulla on liian pitkät kynnet, mä en saa. Ha, irtos! Tommonen angry. No toi on ihan fine. Ja sit vielä done. Mä en ole done. Ota, mä korjaan vielä sun huulet. Joo. Missä tossa ois kynä, jos haluat. Noniin! Paina vaan kelloa, mä oon voittanut. Sä et laittaa tähän mitään. No. Ja sit vielä toisen. Sori. Se on ihan fressi. Hyvä. Okei, hyvältä näyttää. Sitten on vaatteiden vuoro mennä hakemaan ne. Ole niin, hyvä. Valmiina festareille. Apua. Wow, tää tukka. Ei oo ihan sellainen, mitä mä ajattelin, että tästä tulee, mut hyvä yritys oli. Mä tykkään tästä haalarista tosi paljon. Tää on tosi mukava. Ja tässä on tällaiset taskut, niin se on aina plussaa. Näytän kyllä tosi tyylikkäältä. Tää naama! Mut nää vaatteet on ihanat! Oikeesti mä en kestä. Mä en ehkä uskalla ottaa näitä laseja pois. Okei. Kiva! Tule, mikä tää on? Mä rakastan näitä vaatteita. Mä rakastan kaikki täsiä kukkapantoja. Mulla on näitä varmaan 50 kotona, mut oikeesti ihan innoissani. Oho! Tähän on, tää on aika niinku, tää on aika yllättävän hieno. Tässä on tää musta ja sit tässä on tää, sitä nyt sinne vai turkoosi. Tää on, mä yllätyin. Tää on aika niinku, odotin paljon kauheampaa. En mä tiedä näistä kulmista, en välttämättä ois niitä laittanut, mutta tää on hyvä. Tässä on niinku tämmönen varjostus, tykkään siitä. Oi että. Ihana tää kaapusysteemi, tykkään. Jälleen kerran mustat housut, korkea vyötäröiset, erittäin hyvä, tykkään. Ja sitten en ole ikinä kokeillut niitä body chaineja, mutta ensi kerta se ensimmäinenkin. Toivottavasti käytän ne jotenkin oikein. Kukkapannat, aivan paras asia ikinä. Helpot festareille. Joo, tykkään erittäin paljon kaikesta. Hyvin valittu. Okei, nyt on nämä vaatteet päällä, mutta sitten voisi vielä ton teltan pistää kasaan. Vähän kuivaharjoittelua festareet varten. Okay. Näitä saman tien kasaamaan. Mä oon tosi hyvä tällaisissa. Kuule, mä oon käynyt partios, mä tiedän nää. Okei, tää tänne. Niin sitten saa siinä. Kato! Kato! Nyt se näyttää teltalta. Kam täältä tullaan festareille. No niin, pitäisikö meidän äänestää paras stailaaja? Juu. Joo, minut. Kaikki valmiita. Ja NYT nyt. Miksi sä äänestänyt mua? Mutta noi, on tasapeli. Hei, noi suunnittelee, että ne äänestää toisensa. Eikä suunnittele. Mä oikeesti tykkäsin tästä. Nyt kävi näin, että tasapeli iski, joten ehkä me voidaan nyt voittaa tiiminä tämä kilpailu. Joo. Tehdään näin, sovitaan näin. Sovitaan näin. Kyllä.